sytetään saveen. Let's go. Moi ja tervetuloa Cocktailmyyn pariin sekä tervehdys Markus jälleen. Moi moi. Tänään, hei, juhlapäivä. Kyllä. 20. jakso RTD:tä ja tänään on myös tasan 3 vuotta sitten, kun kuvasimme ensimmäisen jakson. Muistatko, mitä silloin juotiin? Hän oli vaikeita kysyä. Koska mä itse asiassa... Hitto, mä olisin pitänyt ottaa selviä, että kuinka mä olen juotu yhteensä. Mutta mä kerään tämän tiedon sitten. Joo. Mutta siis 16.11.2019, niin TM-pelituotteita. No niin, joo. Ja siitä ollaan päästy pitkälle. Siinä on aika monta tuotetta ollut välissä, kyllä. Vaan mä oon... Jos olisi 10 jaksoa, kuvitellaan vaikka, että vedetäänkö vaikka 6 per jakso. No se on melkein noista 6. 60 ja 120 lonkerolla juota sitten niin tätä juomasekoitusta, mikä on aika nice. Jotta sen kunniaksi, nyt sen verran disclaimer, koska nythän on Movember mulla menossa, mutta maagisesti mulla on vaan tukkaa ja kauheat pensselit täällä, mutta ollaan ehkä kuvattu tämä nyt sitten. Tietenkin 16. päivä marraskuuta 2022. Ja nyt meillä on teemana, otetaan puhdas teema, koskenkorva teema. Oi. Me ollaan joutuneet, joskus se vitsi, sen ihan alkujakson juotiin se seltzerit. Silloin, joo, niin, kyllä. Silloin kun seltzer ei ollut vielä niin kuuminta shittiä. Ja mä ajattelin, nyt vedetään sitten, niin löysin hienon sarjan. Tätä varten kävin jopa erikseen Lialainen sittarissa ostamassa, kun siellä oli yksi, mä muistan nähneeni, niin saatiin sitten semmoinen 4-4. Mutta... Ja tiedot löytyi myös kivasti, koska nämä kaikki alkossa myynnissä, niin mä sain niin pinnata sokerit. Ja on myös semmoisia pari semmoista tuotetta, mitkä kuuluu tähän sarjaan, mutta niitä ei enää valmisteta. En tiedä, onko kausiluonteisia tuotteita vai mitä, mutta nekin on sitten voidaan nopeasti sivulausessa mainita. Ja mainitaan nyt sitten sivulausessa vielä, että Koskenkorva on lähtenyt vuonna 1953. Se riittää meille. Maistellaanko tuotteet? Joo. Mutta siis sekin on hauskaa, että nyt tässä selkeästi ihan lähivuosina tullut todella paljon näitä uusia. Niitä on tullut ihan oikein, joo. Siis niin kun, ja paljon semmoisia, no varsinkin niitä niin pien panimokautta tislaamolta. Just semmoinen, muistaakseni Kuusingin ehkä Gini ja tämmöisiä niin pöhinäpaikoilta tullut tämmöisen niin niiden oma juomasekoitus, koska se on ihmiset haluaa sellaisia. Joo, selkeästi. Ja Kossukin lähtenyt tähän, että aikaisemmin muistan, että jotain Kossu Beatsia sitä jotain 20-volttista. Joo, just niitä, joo. Sehän siis jos me katsoo niin Alkon sivulta, haku Koskenkorva, siellä kun 70 tuotetta ja semmoisia ihan häröjä juttuja kanssa löytyy kaikki se makujuttuja, mitä on. Joo. Ja tähän alkuun vedetään tämmöisen villakesarja, kyläsarja, lasipulloissa. Nämä on kaikki 4,7 pinnasia. Sitten täällä on Koskenkorva puresarja, ne on tölkissä, ne on kaikki 5,5 pinnasia. Ja mä en tiedä, onko nämä ei ole seltzereitä, nämä on varmaan ihan semmoisia maku, niin kuin varmaan punainen on punaisen värinä ja et cetera, et cetera. Mutta, onko siinä nimessä jotain? No tässä on englanniksi info, mutta luetaanko tämä eka? In the village of Koskenkorva we do things our own way by mixing Koskenkorva lemon lime yarrow vodka with fresh lemon, a hint of Earl Grey tea and honey. You get the taste of tea time, the village way. Tämä on niin kuin... Se on kaikessa vähän omansa juttu. Vähän oma juttusa, joo. Ei mitään, ruvetaan. Tämä on best before printed on the bottle. No joo, ei mitään, vedetään. No, Kossu teet. 4,7, 55 grammaa per litra. Kieltämättä nämä tyypit tuntuu, tämä on aika old school pullo muoto kieltämättä, ei tämmöisiä paljon näy apteekkaripulloja. Pistetään tosta ja hei, kippis 20. jaksolle. Kippis. Kyllä se tee, sieltä tulee se tee. Mm-hmm. Se tee tulee sieltä. Tulee ihan selkeästi. Mm-hmm. Ja semmoinen selkeä, ei yhtään semmoinen esanssi. Joo. Aika voimakas. Jälkimaussa sitten semmoinen kossuvissu on juonut, tai ylipäänsä kossua juonut. Se kossu tulee sieltä. Mm-hmm. Ja miksi ei tulisi? Okei, tämäkin on vissi, niin kuin, näillä on tämä Koskenkorva Yarrow vodka, se on niin kuin niiden... Yarrow, mikä se on? Se on joku,
voitaisiin katsoa se, mutta ei nyt katsota. Tässä sanakirja mukaan. Miten kun juomista tehty niin vaikeaa, että voi juoda ilman sanakirjaa? Mm. Ai, ihan hyvä. Mm-hmm. Siis mä tykkään, siis tämmönen, vähän tämmönen kuin kylmä toti. Teikö semmonen hunajatoti, mut kylmä. Teepohjainen toti. Joo. Ai, vedetään sitten seuraava sitten. Koskinko vaan ginger and tonic. Ne on tehnyt vaan a fresh ginger cocktail mixing Koskenkova vodka with natural ginger, lime and tonic water. It's as simple as that. Kuulostaa hyvältä. 65 grammaa per litra sokeria, se on pikkusen enemmän sitten. Katsotaan sitten. Tuoksussa ei kyllä niin kuin, ei ole inkivääriä. Tässä on vähän saman tyylinen kuin tää. On joo. Jälkimakulta tulee vähän se inkivääri sieltä. Mutta ei yhtään semmoista poltetta, mitä jossain niin se inkivääri kuulissa on. Enemmän siis se kiniini, se tonikvenen semmoinen, tiedätkö se kuipa, semmoinen, se mikä kiniini maistuu. Niin. Mm. Se on tosi nopea inkivääri. Joo, vähän ehkä liian laime. Okei, mennään sitten seuraavaan. Village Mojito. No nyt mennään eksoottiseen vaikka. We mixing Koskenkorva lemon lime yarrow vodka with natural mint and lime. You get the taste of the classic mojito cocktail, the village way. Eli mojitohan on rommipohjainen juoma, niin näkäyttää sitten yarrow vodkaa ja minttoa. Mulla on joskus minttujuomia, niin se on niin kuin teollisena tuotteena, se on tietenkin aina haastava. Verrattuna niin kuin oikea minttu, mikä löytyy puskista. Nyt katsotaan. Uh-huh. Ja siis tässä tulee semmoinen, siis se mintun lehti, mutta... Tulee voimakkaasti. Tässä se jopa, joo. Aika yllättävän voimakas mintun maku. Vähän tommonen Pepsodent, tiedätkö semmonen Pepsodent minttu. Joo. Ei tää kunnoin siltä mojitolta maistu, mutta... Mut maistuu mintulta, eli niinku mintulta limellä. Ihan kiva raikas. Ei sen huonoksi voi väittää se. Ja 90 grammaa per liitto, se on muuten aika paljon jo, entä enemmän kuin muissa. Sitten viimeisenä Village Cosmo. Cosmopolitan itsessään on siis absolute sitruunavodkaa ja cointreau ja lime ja karpalomehu. Niin by mixing Koskenkorva lemon lime yarrow vodka with natural cranberry, lime and orange, you get a delicious classic cosmopolitan cocktail. The village way. The village way. Mikä se on se tossa huuvit löysellä, tiedätkö, mikä local shop, tiedätkö, for local people. On se muuten nyt tuoksussa. It's not nyt my way or highway, it's the village way. Nyt on muuten tuoksussa semmoinen, se tulee tosi vahvasti. Yeah. 55 grammaa per litra. Oi. Mä tykkään tästä. Tää on ihan kiva karpalo. Ihan kiva kyllä, joo. Kun laitat joku tavallisen karpalo-lonkero vierään, mitä kaupasta saa, niin ei välttämättä edes. Ei välttämättä, niin menisikö, niin kuin, että menisikö... Tunnista niin, sitä. Niin, joo. Että siinä on se hyvin samanlainen. Mm, totta. Oli ehkä vähän kuitempi, siis silleen niin kuin... Kun pohjana ei ole giniä, vaan vodka. Niin semmoinen tietynlainen kuivuus tulee sieltä. Joo. Ai vitsi. Vaikea siitä sanoa tälleen. Tälleen näin. Mutta 20 jakson perusteella mehän ollaan kyllä ammattilaisia. Pettämätön maku muisti. Kyllä. Niin mitä, jatketaan sitä toi puuresarja. Ensimmäisenä on, mikä meillä on? Raspberry lemon. Raspberry lemon. 75 grammaa per litra, 5,5 pinnanen. Ja ei mitään. Tässä nyt taas saa nähdä, viimeksi me puhuttiin siitä, että se varrelma on tosi vaikea saada maistumaan. Onko nää seltzereitä? Joo. Olisin jotenkin olettanut, että teikka taisi niin kuin... Mm. Ja tossa, hei.
muista, nyt pakko katsoa, joku tätä interaktiivista... Best mix a drink. Tästä vegaanisuudesta. Mm-hmm. Tuliko siitä jotain? Joo, tuli siis vastaus. Ootanko mä löydän sen tuolta? Mitäkin sanoi, että vegan. Mersu-ukko oli kommentoinut. Se vegaanisuus tulee siitä, että valmistaja ei ole käyttänyt esimerkiksi karmiinia, joka tulee siis kirvoista. Niin esimerkiksi näistä on se yksi ei ole vegaani. Tämä esimerkiksi ei ole vegaani. Tässä lukee, kato, tässä ei ole vegaanin logo. Okei, mutta mitä hintoa semmoittelu tehdään? Karmiini punainen. Ah, joo. Se väri. Niin. Se tulee kirvoista. Niin mitä sitten saa punaisen? Ne on vihreät. No mutta, magic. Mutta, magic happens. Mutta joo, hei, Mersuukolle, mä kiinnitän kommentaan. Mersuukolle propsit, kun vastasit. No, kiitos Mersuukolle. Ensi kerran, kun mä täytän punaista elintäkään väriä, mä hain puskasta kirvoja. Ja sitten, mutta just tää olisi sit niinku punaisen väri, niin me nähdään se kohta. Mutta maistetaanko raspberry lemon? No niin. Tuoksussa ainakin. Tuleeko sieltä sitä no, tuoksussa ainakin tulee. Aika laimea tuoksu. Ehkä mulla ei niin hyvä nenä tietysti, mutta... Ja tässä, kato, kun tämä ei ole seltseri, koska tässä on sokeria. Mm-hmm. Tässä on 75 grammaa sokeria, sen huomaa heti. Tämä on niin kuin, jos tämä olisi niin kuin 0 grammaa, niin tämä olisi vaan niin kuin kuiva, tiedätkö näin. Mutta kun tässä on sokeria... Joo, siis tällä sokeria sen saa esiin. Joo. Niin selkeästi on niin kuin... Tämä on hyvä. Mä en tykkää tästä. Tämä on hyvä, mutta tämä on myös... Toisaalta... Maistuu liian makeampaa, että musta mä veikkaan, että tästä tulee ökkäyä, jos vetää liian useamman näitä. Vaikka se yksi oli enemmän, 90, mikä se tuolla se oli siinä mojitossa oli 90 grammaa. Ja sen mä saan siis... Tämä ei maistu niin makealla, koska sitä mojitoa kuin tämä. Tässä tätä myydään siis semmoisessa puolta litran bibissä myydään. Joo. Niin mä katsoin vaan sieltä sen tiedon, että korjatkaus on väärässä. No tässäkin huomaa, että kuitenkin kohtuu iso. Ero näissä mojitossa ja raspberryissä. Mutta kun on joku tosi voimakas maku siinä, niin se peittää sitä makeutta. Onko se sitten toisaalta pitänyt kompensoida sitä makeudella niin paljon kuin se on? Tämä maistuu makeammalta kuin toi. Joo. Ja hei, palatakseni vielä muuten näinkin. Tästä on olemassa siis semmoinen, tämä on ollut ainakin Alkon sivun mukaan Koskenkorva Green. Tämmöinen kurkkulimettinen, puolikuiva, 45 grammaa per litra, tämmöinen vihreä pullo, mutta sitä nyt ei olla. Ja tästä sarjasta puuttuu sitten Pure Pink Grapefruit, jota ei enää saatavilla, mutta... Ai, pitäisi sinne kurkkujuomia pitäisi enemmän tutkia, koska ne on siis ollut niin yllättäviä. Ne muutamat, mitä on valmiina maistanut, on ollut hyviä, ja sitten mitä sä oot tehnyt jotain juomia, niin on ollut todella vähän vieni. Entä? Liekö sitten kausituote? Ehkä, mutta se on yllä niin yllättävä tuote, että se itsessään ei maistu yhtään miltään, mutta sitten kun laitat sen jotenkin viinajuomaan, niin tämä astuu kurkkuun. Joo. Se on se what is this magic? Pistää gallonaa vettä, tiedätkö, 5 litran tonkka. Yksi kurkku siivoo ja sitten se maistuu kurkulta. Okei, katsotaan sitten. Koskenkorva Pure Cranberry Lime. 80 grammaa per litra. Niin voisi olettaa, että tämä on sitten punertavaa, koska tämä ei ole vegaani. Niin onko ne sitten niin saanut sen värin? No ei ne tässä kyllä. Mikäköhän tässä sitten on? Jausta. Tässä on tuoksukin tulee tosi vahvasti. Tässä on kato ainesosat. Onko se vaan niinku aromit? Siis tässä on luontaiset aromit, mitä siinä. Pelkät aromit. No joo. Kaipa tuon sais selville, jos kysyis altialta. Eikö vois olettaa, että luontaisissa olisi todennäköisempi, että se ei oo vegaan? Niin. Joo. Näin, mitä? Maistaa. Karpalolime. Miksi en mä haista tästä yhtään mitään? Niin. Tää maistuu tosi makeilta. Niinku näihin verrattuna oikeesti. Mutta tässä on 80 grammaa. Sokerijuomaa pikkasen. Hint of lime. Joo. Vähän heikko. Vähän semmoinen karkkinen karpalo, semmoinen vähän kuin punainen kova karkki, mitä sä voit niinku imestellä. Joo. Ei jatko. Ota kuule sieltä kolmas. Pure strawberry lime. No niin, strawberry lime. 75 grammaa per litra. Mansikkaa on tosi vähän näissä valmis, missään juomissa oikeastaan. Sekin menee helposti siihen tehdasesanssille.
Sä voit tehdä semmosen niinku mansikkakarkkisen makuisen, ja sit sä voit tällä limellä sit korvata sitä makeeta essanssia. Ja tässäkin on vaan mansikka tulee luontaisista aromeista. Aina saa luettelua tiimettiin. Katsotaan sitten. Tietysti ne voi olla niin paljon konsentroituneita, että totta kai se antaa paljon makuvaksi. Tämä on hyvin vähän, kuten jokainen kemisti tietää. Pääsit pätemään. Oikein, mutta pitääkin. Keomikan osmoosi. Se on veden kulkemista puolelle pääsevän kalvon läpitte. Siinä puolelle. Se on aina, mä oon joskus kemian tunnilla aina muistanut osmoosinsa. Tässä on kyllä tuoksun mansikka silleen. Se on sun... En tiedä miten se liittyy tähän, mutta ei se haittaa. On tää kyllä makeeta. Tää on kans semmonen, niin ehkä yhden voi juoda. Mutta tääkin, tää lasillinenkin tuntuu. Tää on todella makeeta. Joo, tää maistuu todella makealta. Tää on just joku semmonen öklomakee mummon mansikka mehu, mihin on vedetty vähän viinaa. Joo. Mulla vaan tulee mieleen osmoosista joku nettivideo joltain 20 vuotta sitten, ja se on joku sammakka, joka hyppii, the frog ate the muffin via osmosis. Heti googlata tämän, heti tämän videon jälkeen googlataan video. Mennään sitten viimeinen. Pure grapefruit. 75 grammaa per litra. Kaikki on siis 5,5 pinnassa ennen erikseen sitä enää maininnut. Eli tämä on niin kuin eniten basic long carrot. Se voisi olla. Olettaisin. Niin se voisi olla nyt. Eniten perus. Älä nyt ole täsmälleen samat ainesojat kuin mansikkaan limessä. Jos katsotaan ainesojat, tulee sama tuot. Sama tuot. Se on Schrödingerin logia. Samaan aikaan se on sama tuote ja eri tuote. No niin, hienoa. Me voitetaan Nobeli täältä keksin. Schrödingerin logdrink. Nice. Ai että. Hei, kahdelle kippis tälle ja... Tässä on hyvä tuoksu. Tää tuoksu nyt lonkerolta. Mutta tän niin kossu pohjana. Nää on niinku perhanan makeita. Tää on tosi, tää on siis niinku vähän semmosen äklön makeita. Vähän liian makeita, joo. Joo, tosi makeita. Aika sinänsä jännä, kun niinku nimi on oikein pure. Joo. Vois kuvitella, että siinä korostattais raaka-aineen makua, mutta... Et nää on niinku, nää on paljon aidompia. Niin. Niinku, ja sit se on jännä, kun okei, nää on 4,7-asia. Miettii silleen niinku, että 4,7 on niinku, tekkö, jos sä teet niinku silloin... Entisaikaan, kun 4,7 oli yhtä kuin omenaviini ja niin kuin käymisteitse valmistettua kiljupaskaa. Ja sitten jos oli 5,5 pinnan, niin se tiesi, että oli niin kuin aitonkin niin tehty. Niin tässä on kuitenkin 4,7 ja tehty kossuun. Ja sitten sama juttu tässä 5,5. Joo. Mutta Mesis. Nämä maistuu niin kuin huomattavasti niin kuin ei niin äklomakeita, mutta miellyttävimmältä niin kuin kokonaisuutena. Joo, on aika jännä, koska melkein aina... Vahvempi volttiset myös maistuu paremmalta, mutta nyt tässä on niin täysin päinvastoin. Joo. Et kyllä yhden ottaa, mutta ei tommosia niin kauhean montaa jaksaisi dokata. Siinä missä näitä jaksaisi dokata enemmän. Niin. Ehkä näitä pure tulee pelkästään sitä väristä, että kaikki on tämmöisiä. Niin, pureet, tommosia. Väri aineettomia. Sen huomaa nyt, okei nyt kun... Ei käy kirvoja. Ei käy kirvoja. Sen huomaa nyt, kun itse siirtyy nyt niin näistä 5,5 pinnasta, kun maistetaan kosmoa esimerkiksi. Mm-hmm. Niin se maistuu tosi, niin kuin, se maistuu jopa niin kuin pliisulta. Siis silleen niin kuin teekö sinistä pinnoja tavallaan samalla tavalla. Se on jännä. Joo. Mutta siitä voimakkaammin nyt tuli toi maku kuitenkin. Okei, tää mojitoilta maistuu taas semmoista, maistuu hammastahnalta. Tää mojito ei kyllä pääse jatkoon. Mä tykkäsin tästä Village Teasta. Tää oli semmonen niinku... Mun mielestä tää oli niinku aidoin ihan kaikista. Tää oli semmonen kotikutonen. Teet teetä, lisäät vähän hunajaa,
teekö vähän terävää kaikkea, teekö semmoisen niin kuin... Joo. Mä oon samalla linjalla, että se on kyllä ykkönen tänään. Tää on konfy-juoma tämä Village Tea. Elikkä Village Tea on tänään ykkösenä. Oi. Sitten... Mikä näistä olisi semmonen? Näistä neljästä, jos tää olisi näistä neljästä, mikä olisi näistä? No musta ehkä viimeinen, niinku Grapefruit Orange. Mä itse tikkasin kai Raspberry Lemonista. En tiedä, mennäis mä vähän mietin. Se on. No joo. Se... On se kokonaisuutena, on se parempi. Ja toi on kakkosena mulla. Joo. Tää oli vaan toi mansikka oli tää kyllä... mansikka menee niinku ihan... Tää menee karkkiosastolle. Joo. Canberra-lain sointi. Mut siis mä kyllä tän mohiton myös toisena heitän sinne pohjalle. Mikä pahnan pohjimmaista. Joo. Mut hyvin... Hyvin erilaisia. Kiinnostavaa. Joo. Saatiin pidetty hyvä teema. Ja todellakin. Tasan 3 vuotta. Mä lasken montako ollaan tehty tota... Mä pistän kuvaukseen sitten, niin mikä on veikkaus? Mä pistän kirjoitun tähän. 20 jaksoa. Oota. Make. Pistän selle tohon noin. 120. Okei. Okay. Mä sanon enemmän. Mä sanon 135. Okei. Okay. Katsotaan sitten mikä on oikea tulos. Ja tota, who reigns supreme? Kiitoksia teille ja että kiitoksia sinulle, kun olet 3 vuotta jaksanut juoda lonkeroita. My pleasure. Toivottavasti myös rakkaat katsojat ovat saaneet hyviä tärppejä. Ja ehdotelkaa lisää. Jotain iloa osaa tässä. Siellä ainakin se yksi sarja on vielä. Me juodaan yksi, meillä on semmoinen Gini-juttu ja mulla on tuolla odottamassa. Sitten on semmoinen, se on joku Mockingbird, semmoinen lintuhomma. Mm. Ja sitten on ainakin Kiiskillä on yksi lonkero, mikä me pitää juoda, mutta sekin on joku Mäntsäläläinen. Mäntsäläläinen, mutta... Ja ihan mielellään jotain ideoita otetaan vastaan, koska nyt on lähinnä menty sillä, mitä Selle on keksinyt. Niin no, me ollaan teemoja. Teemat on tietenkin kivoja. Tästä eteenpäin. Mm. Tämä oli kyllä hyvä tämä 8 sarja. Tämä on niin kuin... Kannatti kokea. Tietää, mitä juoda jatkossakin. Yes. Hei, kiitos. Tak. Ja kiitoksia teille. Moi.